Ylös heitossa ja Baltserovski homman hoitaa. Lady Chuck käy katkaisevat täällä Jantunen. Laitaan saliin, antaa palaa ja naulaa! Optiot löytää Jordan Lloydin, hyvä on screeni. Lloyd saa tilaa ja naulaa. Nyt lopulta Baltserovski on Middle Littlessa. No salin vapautetaan, salin heittää. Ja haastaa avoaskeleella, pahtaa peittiin aika kovin. Käänsi vielä syötöksi siinä, että muuten varmasti olisi lähtenyt heittämään. Lloyd, Little, hyvä syöttö, Valtonen vapaana. Ja hänenkin kolme. Siinä taas hyvä opetus, se on Markkasta vastaan 1-1, niin ok, ei tarvitse kaadata auttaa. Niin mennäänkin tekee kori. Bonitka kaasu pohjaan, Jansen. Hän jahtaa tuolta takapäin, niin pelaa tilanteet loppuun, kun tässä näet kannalta Bonitka ensimmäinen varassa, niin se pelin kattoja Kamua hyppyyttää, Kamua puolimatkan ympäri ilmaan, tämä on mieli Kamua hyppyyttää, Seppälä vapaana heittää ja onnistuu. Hyvä optio, hän haastaa Baltserovskia. Korja ei tulla hyvä näitä joukkueen virheitä nyt siis puolella 4, eli nämä täynnä. Hetkellä ottelun paras pistemies Mihala. Ja tässä nähdään myös Suomen koko, mistä puhuit, että siellä on isoja kavereita auttaa. Kuluu, Kamua lähtee haastamaan Kamua ympäri ilmaan ja jälleen kerran levykaupat optioitaan. Jantunen, Gustafsson loppuun asti. Tuossa tilanteesta ei kuitenkaan onneksi virhettä Gia, vaan vähän liukkuu tukijalka. Mihala aivan vapaana kommunikaatiokatko Suomen puolustuksessa ja siitä hyvä syöttö kulmaan, Jantunen kolmonen ilmaan ja kolmonen pois. Nyt olisin mutta näin. Lloyd tulee katkaisemaan, Lloyd haastaa loppuun asti ja käy viimeistelemässä. Tästä ottaa kovaa, saa Vatilaa Grandison, eli hienosti Grandison haastaa upeasti. Ai terve! Hän näkee, että hän on ollut koulussa Yhdysvalloissa. Häntä ei haittaa tätä. Kuri näyttää olemassaolonsa heti saman tien ja pallo pystyy Madsen. Meille tässä näin ja kävellään ja on torikokousta ja sitten handoffia, saa pallon, pääsee peinttiin, nousee hypäriin ja laittaa Miikka Muurinen leikkaa etu oveen, Markkanen kontakti läpi, ei muu! Korille, niin kuin nähdään tässä näin, että hän pystyy roikkuu jota screeniin ja screenit kun asetetaan, niin saa vain asiaa se olkapää alas ja ensiksi rikkoi Bonitka kaukaa, naulaa. Haluaa haastaa uudestaan, ottaa kolmosen tällä kertaa ja laittaa se pois. Pääsee peinttiin, ottaa kontakti Salinista, Golovskille sitä ei vihelletään puolella juoksee, Lloyd heittää, Lloyd laittaa Golovski, jäätävä donkki ja 3 pisteen onnistuminen, mutta nyt pelaa pallon sisään, Jantunen, Grandison leikkaa, Jantunen kääntyy, hypäri, on extra passi, Lloyd kolmonen, sinne menee! Siinä hyvä palloliike tosiaan, Jantunen screenaa, Kamu antaa palaa, kyllä vain! Lloyd ohittaa Seppälän. Ja pääsee viimeistelemään. Laitaan Grandison aivan vapaana, mitä Puola tekee, ja Suomi mutta kun hyökkäys ajan aivan loppuun asti, otetaan Grandisonin kautta kulmaan, Valtonen! Heitot, mutta nyt näyttää upoa. Nyt näyttää viivalla. Onnistuu Bonitkalle postiin, hyvä rotaatio Jantunen. Seppälä taistelee tilanteen loistavasti. 1 piste eturautaan, Kamu omissa korkeuksissaan ja Valerias Valtoselle vastakkaisen 4-5. Pääsarjaa pelaa. 1 piste se osui. Ensimmäinen vapari vaan käymään etenkin toisen jakson alussa, niin Bonitka päätyy, Seppälä pysyy hyvin edessä, mutta Bonitka on upea. Pattua Seppälä, Markkanen, ei vieläkään, mutta voi äänessä, mitä sieltä se on tulee. Tai ainakin pallollisesti tästä avausviisikosta hieno leikkaus Sokolovski talle siellä keräilee Lauri Markkanen rojujaan, kolmonen ilmaan ja haastaa salin ja ottaa step back kolmosen korkealla Karl. Leikkaukseen Valtonen, hieno sieltä ajaa, nyt tulee leikkaus, mut sit ollaankin haastamaan 1-1. Ihan hyvä näköinen hook-heitto ohi, Lady Chuck, siivoo omat Kamua. Seppälä vapaana, hyvästä paikasta kolmonen, sinne menee. Kamua screenaa, Kamua rullaa, hyvä syöttö Salin ja helppo nostaa syöttö kulmaan. Gustafsson, loistava oivaltava syöttö, Kamualle korin alle. Madsen vastassa hieno syöttö, Baltserovskin sisään, Madsen upeasti, Jacob Grant. Little short rolli Madsen, hieno viimeistely. Kulmaan, Gustafsson. Fyrkkaa keräilemään Muuriselta muutama valittusana. Hänelle Muurin aivan vapaana, kolmonen ilmaan, kolmonen pohjaa. Grandison juoksee erinomaisesti kenttää ja käy viimeistä. Madsen pysyy Pluton edessä, mutta se Madsen poppaa. Madsen haastaa, Madsen paiskaisee. Valtonen haastaa peittiin ja viimeistelee floatterin. Little ilmojen teille Kamualle oli hyvä liike, korin hyvä kontakti luonti, Latsinski vähän epäröi, saako palloa rullaukseen ja Jantunen sen kaivaa. Little antaa palaa! Sievä hartia alas kohti koria, huukeitto ylikkäästi yli toinen NBA-pelaaja, kun hieno leikkaus, Gustafsson viime.
No, tuosta aivan kärkitalenttia. Ehkä Ilmeisesti monen ennakon tai expert Gustafsson eturautaan ja tämä heitto, mutta Olli Kamualle lahja! Toisaalta, mietit itsekin, että donkkaisi jonkun päälle, niin kyllä Areenalla Tampereella. Vielä hypäri ilmaan, hypäri pohjaan ja se on 3 pisteen arvoinen Mihala. Ja vielä Elias Valta